Meillä Suomessa eräoptimistiaate on voimakkaasti leviämässä. Ja onkin tällainen 45 kilon alus, joko kyllästettyä venevaneria tai lasikuitua, mitä hauskin askartelukerhojen työ. Rakennussarjat on helppo hankkia. Helsingissä esittäytyivät optimistit kilpailuissa Töölönlahdella. Hyvä. Alkuun pyydän Helsingin ladunteltalta vähän valoa tänne päin. Lyhyesti Suomen ladun puolesta tervetuloa 16 kerran järjestettävään Töölönlahden kuutamon uintiin. Kannattaa ottaa hyvä lämpö, niin parkenee uida pidempään. Lämpimät kiitokset ja luultavasti tämä, mistä oli kiinni, juhlaorkesterin kosteimpia keikkoja. Kiitoksia teille siitä ja kiitokset kaikille järjestäjille. En ryhdy yksityiskohtaisesti kiittelemään pitempään, koska luulen, että ihmiset arvostavat lyhyitä puheita tänään. Hyvät ystävät, arvoisat liikkujat,
Mä haluan toivottaa teille ihanaa iltaa, lämmintä. Toivottavasti vesi on lämmintä. Toivottavasti se tuntuu just siltä, minkä Töölönlahden kuutamointi tuntuu. Vähän pelottavalta, mutta tosi lämpimältä ja ihanalta. Ja sen jälkeen on sellainen olo, että mä oon tehnyt jotain tosi hienoa.
Dear ladies and gentlemen, on behalf of the government and the people of Finland, I have the great honor to declare open the third stage of the Conference on Security and Cooperation in Europe. This is a day of joy and hope for Europe. We have every reason to believe that a new era in our mutual relations is dawning and that we have set out on a journey through détente to stability and enduring peace. This is the time to state that the past has been buried and that an unhappy period in our relations is definitely over. It is logical, surely, that the countries of Europe and those whose destinies are linked to it should be united. Regardless of ideology or form of government, in the goal of ensuring the continuation of a peace which has made these things possible. But logic has all too seldom been the determining force in the course of history. I believe on this occasion it is appropriate to congratulate all of the governments represented here today for following the logic, or wisdom, if you will, of finding agreement on principles and common interests which will promote the dynamic state of peace which the peoples of Europe, after centuries of conflict, certainly deserve. If the Soviet Union and the United States can reach agreement so that our astronauts can fit together the most intricate scientific equipment, work together, and shake hands 137 miles out in space, we as statesmen have an obligation to do as well on Earth. History will judge this conference not by what we say here today, but by what we do tomorrow.
Thank you.
If the Soviet Union and the United States can reach agreement so that our astronauts can fit together the most intricate scientific equipment, work together, and shake hands 137 miles out in space, we as statesmen have an obligation to do as well on Earth.